Sieltähän se uurastaja saapuu. Mahoita. Mahoita yllätys. Kyllä hän on nähnyt jo. Morjens. Täällä oli hieno. Hieno vastaa. Täytyyhän sua nyt tulla tänne pitkästä aikaa tapaamaan. Voi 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 voi. Hienoa. Onhan tää aika kova väli. Pissun kissun menen. Menen tota eteenpäin. Ja... Kyllä. Ja... Laitan tuon. Mapsin näkyviin tuohon. Nykyään kaiken maailman mittareita, mutta ajattelin, että mä pärjään varmaan tällä puhelin. Niin on hyvin pärjää. Se on ihan kiva. Ei tässä nyt Suomessa tarvii hirveästi. Ollaan kotimaassa, niin tarvii mahdottomasti. Mutta aina jotain. Kyllä mulla Joensuustakin lähdin tuonne niin liikkeelle, niin tota, mun piti ajoin yhden risteyksen ohi, niin pari kilometriä piti palata takaisin. Niin. Aika hyvin. Joo. Mutta no niin. Tapaamisiin ja vielä tsemppiä nyt joo. Loppupätkälle. No niin. Kyllä kiva juttu. Minä tästä... Hörpyt ja eikun menot. Selvä, mutta no niin, nähdään. Pitäisikö keventää pyörää autoon vai mennäkö? Elä ruppee houkuttelemaan. Niin, ensimmäinen etappi kato tavaroiden kanssa, niin täytyy. No niin, nähdään. Niin, nimenomaan, moi. Just näin.